Terve! Nyt on harjoiteltu kepukotten sahailua ton Pietun kanssa ja sitä narulla sitomista. Niin nyt minä haluan näyttää teillekin, jos joku haluaa tämmöstä life hacksia, eli tämmöstä niksiä kokeilla. Siihen tarvitaan tämmöstä verkkonarua ja sitten semmonen joku laatikko. Niin otetaanpas tämä saha mukaan ja laatikko ja naru ja mennään sinne kepukkapaikalle. Mutta ennen kuin lähdetään, niin katsotaanpa yksi juttu. Tuossa yksi päivä kävin tuolla postilaatikolla, niin tämmönen pussukka oli siellä. Mä niin pitkään raksutti, kun katoin tätä, että onko tämä joku semmonen kusinäyte vai miten tähän dopingin näytekö tähän pitää ottaa. Sitten korttia rupesin kahtomaan, niin tämähän on katsojapostia. Minulle. Kyllä minä nyt olin aika häkeltynyt ja on tietysti vieläkin. Siellä oli tämmönen hieno kortti vielä. Mitenkä päin tämä on? Näin. Hei säveltäjä. Kiitos kivoista videoista. Tässä kokeiluun öljypullo robota pikkusahaa. Hyvää kesää. Toivoo YouTube-kanavasi löytäneet. Ja Pietulle vielä rapsutuksia. Kiitoksia kovasti. Tämä lämmitti kuule säveltäjän sydäntä oikein kovasti. Ja mitenkä hieno tämmönen öljypullo oli teille. Minä on itse tosi laiska lähettämään mittakorttia, niin sitten aina kun minä jonkun kortin suon, niin minä pidän sitä kyllä hyvin suuressa arvossa. Tämä meni semmoiselle kunniapaikalle. Ensimmäinen kortti tämä kanavalle. Tämä on nyt semmonen uniikki juttu. Tätä pitää nyt hyvänä. Minä vien sen tuonne. En ole vielä keksinyt mihinkä minä, en tiedä, se ottaa olla ensimmäinen ja viimeinen kortti, mutta kyllä sille joku hieno paikka pitää löytää. Niin kokeillaanpas tätä putelia nyt. Minulla on tämä entinen puteli ollut tämmönen. Onhan tämä vähän tämmönen. Ei tässäkään mitään vikkoa ole, mutta etellä on hankalaa kun ottaa tuon pienen reikkään. Onko minä näyttänyt tuota reikkeä teille edes? Se on noin pikkunen. Eihän tänne se ole millään sattumaan tästä, mutta tämä. Kahta kettyä. On hyvä. Ja on kyllä hienosti taiteltu. Raskiiko tätä käytteekkä, ettei tämä liikkaan. Kaipa tämä käyttö on tarkoitettu. Niin kohdataanpas tästä nyt nämä öljyt tänne. En olisi kyllä osannut arvata, että tämmöisillä tavaroilla ruvettaa ihan lahjomaan. Niin kiitoksia kyllä kovasti. Tämä on hyvä. Toivotaanpas nyt miten tämä toimii. Ai et. Kyllä. Tässä ei joku puoli desiä tämä tilavuus tosissaan, niin tämä täyttyy aika nopeasti. Tullaan varmaan kohta jo yli. Noin, se on täys. Tällähän täyttää monta kertaa tämmöisen. Se on suunnilleen 2 akullista kestää sahata tämä puoli desiä. Joo, on kyllä hieno. Kiitoksia sinne kovasti jos katot, niin arvostan kyllä todella suuresti. Muistan varmaan vielä vanhaan kodissakin vielä kun ensimmäisen katsojapostin sain. Jees. Lähdetään nyt tuonne riemukaaren taakse kahtelemaan, että minkälaista kepukkaa tästä löytyy. Tämä on ihan hyvä niksi minusta. Hyvä niksi tämä naruniksi. Niin nähdäänpä siellä. Tämä vielä mukaan. Ihan nätti tulloo tästä kun lehti tulloo tähän riemukaareen. Tätä ei ole rakentanut Napoleon Bonaparte, vaan säveltäjä ja tämä Pietukoira. Mutta jospa tästä tulisi samanlainen
historiallinen tämmönen muistomerkki sitten. Pietu, tulehan tän. Pietu. Tuleppa. Sinne se taas jäi jo. Mitähän se sinne jäi kuseskelee? No. Tähän tieltä nyt kepuukota yksi korillinen, kun minä haluan näyttää, miten hyvin toimii sen naruhomma tässä korissa. Lissukohan se oli, kun vinkkas sen, niin oli kyllä hyvä vinkki, kun nyt on vähän harjoitellut sitä naruhommaa. Mutta siihen mennään yllättävän paljon narua. En tiedä. Varmaan 5 metriä aina yhteen nippuun. Vois katse vähemmälläkin narumierellä suohon. Katsotaan miten minä se on tehnyt. Joo, minulla on 2 tämmöstä. Tämä nyt verkkonarua vai mitä tämä on. Niin minä laitan ne tälleen, kato. 2 kerroin. Näin. Mä oon varma. No ei tässä oo kyllä. 2 metriä. 4 metriä menisikö tähän sitä narua yhteensä. Tässä on tämmöset reijät tässä leipurikorissa, vai mikä reikäkori tämä on. Minäpä pujotan ne niistä. Ensin näin. Toiselle puolelle sama homma. Näin. Näin. Sitten toinen naru. Tähän voisi porata tietysti, jos ei ole tämmöisiä reikiä, niin voipihan ne tietysti porata semmoset reijät. Ei se just tarvitse tämmönen kori. Joku laatikko. Näin. Nyt siellä on narut tuolla valaaminen ja nyt ruvetaan niitä pökkelöitä. Tällä ropoutalla pökkelöitä, kun noita kepukoita saa. Suosiolla luovui sitä suoraan tuonne korrin sahvamisesta. Hirveästi tullut sahanpuruja, ne kantaa sitten loppupeleissä kuitenkin sisälle sitten, kun ne kannattaa ne niput sinne. Petu. Ihmettelitte, mitä ihmettä se Pietu tuolla syöpi ja nuoleskello, niin mikä on tämä? Joku jumalattoman kokoinen etana. Tämä on joku 4 senttiä varmaan. 4 senttiä pitkä, tämmönen paksu limaan uljaska. Tällä on tommosia mustia pisteitä. Kysytäänpä tuota tekoälyltä, tietääkö se mikä tämä on. Mullahan on se tekoäly teillä taskussa. Piässä ei ole niin paljon älyä, mutta taskusta löytyy. Kysytäänpä. Jos olet raivaamassa kasvustoa tuolla sahalla, niin kannattaa aina käyttää suojavarusteita ja varoa myrkyllisiä kasveja. Jos et ole varma jostain kasvista, on parempi jättää se rauhaan. No niin, oppa nyt hiljaa. Katoppa minkälaisen etanan löysi. Kerropa mikä etana on. Tuommoisia mustia pisteitä on tuossa selässä. Ja tuo varmaan 4 senttiä on pitkä. Tuo etana näyttää olevan lehtimetsille tyypillinen lehtokotila tai jokin isompi ukkoetana. Ne ovat usein ruskeita tai harmaita ja mustat pisteet selässä ovat aika tyypillisiä. 4 senttiä kuulostaa ihan normaalilta koolta näille etanoille. Ne ovat harmittomia, mutta voivat joskus olla puutarhassa vähän riesana, jos niitä on paljon. Joo, koira oli nuoleskelemassa. Voipikohan noista koirasuohon jotakin hallusinaatiota niin kuin niistä sammakoista? Yleensä etanat eivät ole vaarallisia koirille, mutta jotkut niistä voivat kantaa loisia, jotka eivät ole hyväksi lemmikeille. Jos koira nuolee tai syö etanoita, on hyvä pitää silmällä mahdollisia oireita, kuten vatsavaivoja. Yleensä pieni määrä ei aiheuta ongelmia, mutta jos koira alkaa käyttäytyä oudosti, on hyvä kääntyä eläinlääkärin puoleen. No nyt se koira ampui tuonne jonnekin mehtällä lähti juoksemaan. Ei se normaalisti lähde tästä minnekään, mutta nyt se lähti jonnekin tästä heti kun se nuoliskeli etanata.
Jos Pietu lähti yhtäkkiä juoksemaan metsään sen jälkeen, kun se nuoleskeli etanaa, kannattaa seurata sen perään varmuuden vuoksi. Useimmiten etanat eivät aiheuta mitään hallusinaatioita, mutta koira voi innostua jostain hajusta tai liikkeestä. Jos Pietu käyttäytyy muuten normaalisti eikä näytä mitään huolestuttavia oireita, todennäköisesti kaikki on ihan kunnossa. Mutta on aina hyvä pitää silmällä ja varmistaa, että kaikki on ok. Joo, tää lähtee ehtimään se Pietu. Palataan kohta asiaan. Joo, sieltähän se löytyy. Hei, älähän syö sitä etanaa. Enpä oo tuommoista ennen nähnyt. Annahan olla se etana. No näin varmaan on mukavia. Se on joku kasvimua, kaalia tai semmosia, niin nehän syöpi kaikki. Taittaa hukkoetana joutua Pietu hampaisiin. Tuskin se sitä syöpi. Vaan leikkii sen kanssa. No, mutta jatkettahan myönnetään pökkeitä. On se jännä tuo tekoäly. Minäkin on... Täällä on vaikka mitään kukkia ja kasvia kävellä lasten kanssa, niin kysellään tuolta tekoälyltä aina, että miten nämä on. Ja yritin älyttää sitä sanoa, kun tuo vähän karhulta näyttää tuo Pietu, että tämmönen karhunpentu on täällä metässä. Törmättiin, että miten tämän kanssa pitäisi tehdä, niin kyllä se erotti, että se ei ole tuota karhu, vaan se on Pietu. Ei se sekkä. Kyllähän se välillä on vähän, ei siihen ihan kannata luottaa tietysti kaikkea mitä se sanoo. Kyllä se on nopeasti kehittynyt. Joo, nyt jatkettu. Ensimmäiset vähän asetella tähän tällaisen näin Pietun kanssa näin. Ne reunoille, että nämä narut menee oikein. Noin. Ja nyt tuohon ruveta sitten vaan latoamaan näitä. Pietu, nyt sinä oot vähän eessä. Tottapa siis koittaa 2 aina kerralla. Hyvinhän se onnistuu sekin. Joo, eiköhän ne nyt piissä. Nämä myös jästetään viimeiseksi nuo ohuin.
Joo. Nyt kiepsautetaan nämä tästä näin. Ja kiristetään ne oikein hyvin. Nää. Niin kireelle kuin suopia. Sitten tuohon yksi solmu. Sitten laitetaan tämmönen puupökkelö tuohon ja siihen vejettää sitten toinen solmu. Niin me saadaan kiristettyä hyvin tällä puukaliikalla tämä. Tiiviiksi nipuksi sitten. No. Mikä se Pietu taas lähti. Näin. Ja siihen vejettää vielä toinen. Kyllä pysyy. Näin. Sitten kiristetään tällä tämä. Noin. Noin. Ja sitten laitetaan tämä toinen. Sama homma tänne, mutta jätetään nyt tämä kapula tänne alle. Se ei pääse sieltä karkoon. Näin. Ja siihen tuossa yksi solmu. Noin. Sitten otetaan toinen kapula täältä. Tästä se tuo. Ei sitä tullut turhan pienenä partiota käytyä. En kyllä muista montako kertaa minä sillä taisin käydä, mutta joku karaten jalaka minä olin nimeltäni. Noin. Siitäpä tuli hyvä nippu. Ja nyt jos kaikki meni niinku suunniteltiin, niin tässä on tämän kun saas vielä tuonne kiepsautettua ton alla ja sopihan sen kun kiepsaa. Silloin se on ainakin tiivis. Nää. Nyt se ei pääse sitä purkkautumaan. Tähän tuli hyvä tämmönen kantokahva. Nää. Nää. Tämmönen siitä tuli. On kyllä tosi hyvä tämmönen kantokahva. Ei tarvii välttämättä sitä puusäkkiäkään kun hakkoo hellapuita talven. Ottaa tämmösen aina siltä pinosta vaan kantaa. Hyvä. Nyt lähettämäs Pietu takaisin päin. Napataan jo ton korin jätteet tänne, kun sieltähän minä käyn niitä pökkelöitä hakemassa. Niin mittäpä minä sitä ees taas kantelen. Otetaan se tähän pillimehupaikalle. Tuu. No, siitäpä se löytyy. Mutta kun sahaa kantoja. Yllättävän painava se on tuokki tuoreena tietysti. Oikein nätti tuommoinen. Nätti pino. Vielä kun Pietu olisi ottu tuosta kahvasta kiinni ja kantaa se hampaissaan kotiin, niin olisipa hyvä. Se ottaisi takajalat olla vaan Pietulla ilmassa. Että on tuo sahaa toiseen kätteen. Joo. Joo, eipä mitään. Minä isken nämä tavarat Jepin kyyttiin ja lähdetään körryttelemään kotiin kohti. Kello olemaan jo ilta, niin syömään ja nukkumaan ja aamulla sitten tosta töihin. Eipä muuta kuin näkee. Petu, lähdetkö kyyttiin vaan kävelemään?